Olkaa perkele hiljaa. Hei, ja tervetuloa. Viime vuosi on ollut täynnä kaikenlaista. Paljon on mahtunut iloa ja surkeutta maailmaan. Ja ihan tämmöisen kirjailijankin arkeen. Joulukrapulakin venähti yli vuoden mittaiseksi. Olkaa hyvä ja anteeksi. En lupaa kirjoittaa kirjaa ensi vuonna. Se ei kuitenkaan tarkoita, etten sitä tekisi. Tai ainakin aloittaisi ja sysäisi sitä sitten veljeni harteille. Paljon on ideoita päässä ja vielä enemmän pöytälaatikossa. Inspiraatio on tärkeä tekijä kirjoittamisessa tai tarinan kerronnassa, kuten myös kirjojen ääneen lukemisessa teille kuuntelijoille. Huumori on genrenä kaikista haastavin, varsinkaan jos itseä ei naurata. Mielelläni kirjoittaisin vaikka virtahepojen sielunelämästä ja pidättelyvaikeuksista, mutta siitäkin aiheesta on jo monta loistavaa opusta, joten jääkö se harrastelijoille. Haluaisinkin eritoten kiittää veljääni sinnikkäästä työstä, minkä hän teki kirjoittaessaan loppuun minun viinipäissäni tuhertavan tarinan tyngän, jossa pohdittiin sitä, mihin puliukot katoavat katukuvasta talvisin. Haluan kiittää Klasua ja Peltosta monista mielenkiintoisista saunailloista, missä nauhurin kanssa keräilimme tarinoita heidän elämästään ja vähän muidenkin. Haluan myös kiittää teitä tilaajia vankkumattomasta lojaaliudesta ja kärsivällisyydestä näinä synkkinä aikoina. On ollut ilo tuottaa edes hitusen huumoria tähän harmaaseen ja silti epävakaaseen arkeen. Suokoon tuleva vuosi teille onnea ja menestystä. Muistakaa nauraa. Se helpottaa. Joo. Jos mulla olisi vielä se Frodon sormus, niin pujottaisin sen sormeen ja katoaisin Gandalfin kanssa kaljalle. Tuu nyt vittuun sieltä joo. Hyvää uutta vuotta.